Elikkä tänään meillä olisi testissä Odensin Cold vitun supervahvaa. Enpä tiedä mitä tää on, mutta tää on vitun vahvaa nuuskaa vissiin. Ja mulla on nää niinku ennen vanhaan hyvin huonoja kokemuksia tästä. Ja en suosittele tätä lapsille tai naisille tai kellekään miehillekään välttämättä. Nuuska tappaa yli 9000 aivosolua vuodessa tai jotain. Tää ei välttämättä ole kyllä hirveä niinku hyvä idea, koska mulla oli siis... viimeksi mulla käytiin tämä kuolin. Katsotaan mitä mulle käy nytten. Nyt lähtee biitti huuleen. Alkutuntemukset on tämmöiset aika vitun polttavat itse asiassa. Mä huomaan saman tien, miten se nikotiini niinku rupee vittu rullaamaan. Ai saatana. Tää on yllättävän vahvaa kyllä. Niinku ihan saatana vahvaa. Miten kun mä jätin nuuskaa, niin sit tuli semmonen niinku hyvä olo. Mitä? Nyt tästä tulee tämmönen niinku... En voi... Joo. Nyt saadaan polttaa. Ai saadaan polttaa. Kauan kyllä on menettänyt. Juttu, että menee ohi. Joo. Nuuskaa vittu jee!